Moi, mä oon Silva Saarinen ja tässä on mun 2025 vuoden pägivideo. Ja mä aion nyt kertoa, mitä täältä mun pägistä löytyy. Ja aloitetaan nyt vaikka näistä puttereista. Ja nyt tällä hetkellä mulla on näitä Firm pikseleitä 3 niin kuin aina. Tällä kertaa jopa saman väriset. Välillä mulla on myös niitä vähän pehmeämpiä, yleensä silloin kun on kylmempi sää, mutta nyt on aika lämmin, niin kuin ehkä vaatetuksesta näkyy. Niin nää on paremmat. Sitten mun heittoputterit. Mulla on 2 tällaista Electron Soft-muovin envyä. Tää keltainen on enemmän käytetty ja tää punainen vähän vähemmän, eli tää keltainen on vähän alivakaampi kuin tää punainen. Ja näiden lisäksi mulla on tällainen viime vuoden MVP Openin Tempo. Tää on niinku mun vakaa heittoputteri. Sitten midareita. Tällä hetkellä mun alivakain midari on tää Ekko. Täällä mä heitän sellaisia suoria hysseflippejä, antsoja tai ylikääntäviä. Sitten mulla on 2 heksiä, joista tätä mä oon käyttänyt tosi pitkään. Tää on aika suora ja tää on ihan uusi, vaikkei heksiltä näytä, joten tää on aika paljon vakaampi. Sitten mulla on vielä 1 vakaampi midari täällä, joka on tällainen Matrix. Ja tää on hyvä, koska tää toimii myös tuulessa, toisin kuin ehkä nämä muut ei niin hyvin. Joo, sitten mun väyliksiä. Ja mennään nyt näissäkin vaikka alivakaimmasta vakaampaan. Mun alivakain on, eli Rhythm on mun alivakain väylis. Mä oon ottanut tästä stampin pois sen takia, koska mä en tykkää, että se tulee mun peukalon alle. Joten sen takia mä oon ottanut sen pois. Sitten mulla on Proton Gravy, joka on vähän vakaampi, tai itse asiassa aika paljon vakaampi. Ja sitten tämän vuoden Music City Openin näitä spessukiekkoja, tämmönen Amp, joka on sit vakaampi kuin toi Gravy. Ja sitten tällä hetkellä vakain väylis on tällainen aika vanha Isaac Robinsonin Tesla. En tiedä miltä vuodelta. Sitten nämä loput 7 kiekkoa, mitä täällä on drivereita ja niistä alivakain on tämmönen Fission Wave. Sitten mulla on toinen samanlainen, joka on itse asiassa aika paljon vakaampi. Tän mä just otin bagiin, eli tää on niin kun mun bagissa uusi, mutta ei uusi kiekko. Sitten mulla on Fission Photoneita 2. Näistä tää vihreän sininen on vähän kevyempi ja alivakaampi tietenkin kuin tää oranssi. Sitten mulla on vielä Fission Defy. Tää on vakaampi kuin nämä 2. Mulla on aika paljon näitä Fission muovin kiekkoja, koska näissä on vähän enemmän domea kuin näissä monissa muissa muoveissa ja sen takia nää liitää vähän paremmin. Ja myös mulla nää toimii sen takia. Mun kädet hikoilee aika paljon kun on lämmin ja nää ei oo niinku kovin sellaisia liukkaita. Paitsi kylmällä ne on kyllä liukkaita, mut lämpimällä ihan hyviä ja toimii. Sitten 2 vakainta. Mulla on Proton Defy, joku tällainen todella vanha, jonka mä oon itse asiassa tyyliin ostanut tän jostain käytetystä kiekoista, en muista mistä. Ja sit 1 Timelapse, joka on todella vakaa ainakin mulle.
mutta sitä tarvitaan silloin kun tuulee kovaa. Ja sitten yksi asia, kaikki aina haluaa tietää, että onko päkissä jotain järjestystä. Niin mulla ei oo. Mä laitan kaikki vaan tälleen niinku aivan miten sattuu tänne. Ja käytännössä kaikki vaan keskellä ja siinä on se järjestys. Sitten muita asioita, mitä täältä päkistä löytyy. Täällä mulla on tän kisan tämmönen läpyskä, millä pääsee tänne kilpailualueelle sisälle. 2 litran juomapulloa, ettei jano iske. Sitten tietenkin puhelin, sitä mä käytän ehkä välillä joskus. MVP:n pinssi, kaikista tärkein. Huulirasvoja, kyniä, koska ihmiset haluaa nimmareita. Täällä on tämmönen pieni kilpikonna. Joo. Ja sit vielä 2 markkeria. Nykyään 2, koska joskus saattaa käydä niin, että se toinen katoaa jonnekin, niin sitten ei olla pulassa kisakierroksella. Tässä oli mun tämän vuoden In the Back-video. Kiitos kaikille katsomisesta, kannustamisesta ja muusta tuesta ja varsinkin mun kiekkojen ostamisesta. Ja nähdään ensi videossa.